Kiitos kun likkasit videon auki ja tervetuloa kanavalle. Tänään olisi tarkoitus käydä taas yhdessä Salpalinjan kohteessa Lappeenrannassa. Tarkemmin sanottuna Naurissaaressa. Siellä on juoksuhautaa ja siellä pitäisi olla 3 korsua. Siitä mulla ei ole tietoa, pääsekö niihin korsuihin sisälle vai ei, mutta otetaan siitä selvää. Ja koska kyseessä on saari, alkumatka mennään tolla. Tuuli pikkuhiljaa kiristyy, että toivottavasti se ei häiritse ja näin poispäin. Et matkahan sinne ei ole mulla kuin ehkä 1,5 kilsaa per suunta vettä pitkin. Mutta eiköhän se hyvin mene. Ja mä lykkäsen tosta laudan päältä ton GoPron otalle, niin katsotaan saako tosta matkan varreltakin jotain aineistoa kasaa. Mut jos ei saa, niin nähdään viimeistään Naurissaaressa. Niin ja sen verran vielä, että jos et oo tilannut kanavaa, niin pistäpä tilaukseen. Ja mahtaakohan mun ääni nauhoittua, sitä en tiedä, mutta nyt tullaan pikkuhiljaa saaren, eli Pikisaaren suojista vähän aukeammalle kohdalle, niin pääsee toi tuuli osumaan. Et aaltojahan tähän ei varmaan kauheasti nouse, kun ei ole hirveän pitkä selkä tossa edessä. Kohta näette sinne. Mutta toi puhurituuli ottaa hyvin kiinni, että ei paljon pääse eteenpäin, vaikka kui yrittää tässä velo. Niin kuin näette, niin aaltoa ei kauheasti ole, vähän loiskuu, mutta ei paljon. Mutta puhuri ottaa äijään kiinni sillä lailla, että etenemisvauhti on hyvin hiljainen. Toisaalta takaisinpäin vähän on sitten myötäinen vastaava, jos ei tuulen suunta vaihdu siihen mennessä. Mut katsotaan nyt, mihin tästä ajaudutaan. Taidan mennä vasenta reunaa tässä kohtaa, niin ehkä vähän vähemmän toi puhuri osuu. Tuossa vasemmanpuoleisessa talossa olisi vielä tyhjiä asuntoja myynnissä. Noista 3 siis on 4 noita samannäköisiä tuossa vasemmanpuoleisessa, mutta ei riitä meikäläisellä takatasku varat oikein noihin käppiin. Ei ole nimittäin neliöhinnalta ihan edullisia asuntoja nuo. Nyt tuolla edessä näkyy toivottavasti kuvaankin vanha rikkikiisutorni. Toivottavasti kuuluu taas tuulenhuminas jotain. Nimittäin saa meloa ihan tosissa. Mut joo, tuosta tornistahan löytyy tältä kanavalta video, mikä on tehty viime talvena, kun kävin jäätä pitkin siinä alla ja ympärillä vähän tutkimassa. Käy kurkkaamassa, jos kiinnostaa. Ja nyt mä pääsen kääntyä myötäiseen tuuleen tai sivutuuleen tällä hetkellä. Keveni huomattavasti tää matkanteko. Ja varmaan tuulenhuminakin väheni sillä, että saatatte kuulla paremmin jotakin. Tosta sillasta kun päästään ali, niin sit tullaan semmoseen kapeikkoon, mihin ei luulisi juuri tuulen käyvä, eikä näin ollen tuulen humisevan eikä tulevan paljon aaltoakaan. Toki tällä hetkellä pääsee kevyesti eteenpäin, kun toi tuuli tulee vähän takasivulta. Niin se jopa jelppaa mua. Mutta katsotaan millainen on keli tuolla. Olisihan mä tietysti voinut tää helpommaksi itselle tehdä ja viedä auton kanssa laudan tonne lähimpään mahdolliseen lähtöpaikkaan. Mutta eihän siinä olisi ollut mitään järkeä. Niin kuin tiedätte, ei mulla ole tapana tehdä näitä helpoimman kautta näitä juttuja. Joo, niin kuin taisin tuossa alkujuonnossakin mainita, niin taitaa olla tän kesän tai syksyn viimeisiä hyviä suppailukelejä. Mut kyllä onkin keli kohdallaan. Nyt on hetkinen 22. päivä 9.23 ja näytti
auton mittari tossa kun töistä ajelin kotiin, niin 23 astetta lämmintäkin. Et kyllä niinku voi sanoa, että keli on tähän hommaan kohdallaan. Sen takia oli niinku ihan pakko tuulen tuiveruksesta huolimatta niin tänään lähteä tonne kohti saarta katselemaan, mitä se Naurissaari oikeasti kätkee sisälleen. Sieltähän löytyy laavupaikkakin, mikä on käsittääkseni ihan muutama vuosi sitten tehty. Mut nyt mennään niin sanotusti, mennäänkö nyt sitten eteläpäähän saarta, missä pitäisi olla ne juoksuhaudat ja korsut. Kun se on sitten taas saaren länsireunalla se laavupaikka. Toki saarihan ei ole mikään iso, jos vaikka Googlen kartasta käytte katsomassa Lappeenranta ja Naurissaari. Se ei ole iso, mutta tän reissun tarkoitus mulla ei ole mennä sinne laavulle kuitenkaan. Enkä myöskään mene. Vaan mennään sinne sitten vaikka talvella jäätä pitkin ja otetaan makkarat mukaan ja grillaillaan ja näytetään teille se laavupaikka sit sillä reissulla. Nautitaan nyt tästä kauniista kesäpäivästä. Näin vettä pitki kulki. Tai siis kauniista syyspäivästä. Siinä hyppäs kala. Kunnon molskautus. En tiedä kauan tää reitti pysyy näin kauniina ja hienona, kun tosta vasemmalta puolelta niin käsittääkseni näiltä paikkeilta jostain kaupunki on siitä kaavoittanut ja myynyt tontteja. Tai en tiedä onko ne jo mennyt kaupaksi, mutta ainakin kaavoitettu on, niin mun mielestä se on nimenomaan niinku tää alue, mikä tässä näkyy. Jos olen oikeassa, kommentoi tonne alle, näkyyköhän mun sormi kuvassa, kommentoi tonne, jos tiedät varmaksi, että onko se tältä kohtaa vai onko se kenties jostakin muusta kohdasta. Mut jostakin näistä paikkeista. Ja kohta mennään toisen sillan ali ja sitten rupeekin jo kapeikko ole vähissä sen jälkeen. Tää silta on tällä ainakin vettä pitkin kulkien esteettisesti huomattavasti hienompi silta kuin toi edellinen liian nykyaikainen silta. Tässä on tää pyöräilijöiden kautta jalankulkijoiden väylä. Tää on ihan vanha puurunkonen, kunnon tukeista tehty runko tässä sillassa. Ja sitten toi autotien silta on tollanen vanhan tyylisesti valtavien kivien tai kivimuurausten päälle metallipalkein tuettu silta. Tää on nyt paljon hienomman näköinen kuin mitä se uudempi silta on tuolla aikaisemmin. Kivasti kaikuu, vaikkei ole ton isommasta sillasta kyse. Ja nyt jo näkyy sitten Naurissaarikin tuolla. Elikkä se on tossa vähän niin kuin vasemmalla. Tähän näyttää, kun ei edes olisi saari, kun toi yksi niemenkärki tulee tohon eteen, mutta saari se kuitenkin on ja sinne me mennään. Meidän aiheeseen liittyen, toivottavasti kameraan ottaa, niin tossa on tommonen laituri, niin sen takana toi kivimuuri jatkuu tonne metsään pitkälle ja tuolla näkyy kiviä myös järvessä. Ja toi kivimuuri liittyy kanssa salpalinjaan. Se on vanhoja salpalinjan muureja ja noi kivet mitä näkyy tuolla vedessä, niin ne on panssariesteitä. Niitä on tossa Pikisaarta vastapäätä ja Voisalmessa ja tuolla pitkin poikin. Ja nyt meille rupeaa aukee näkymä enemmän tonne meidän kohdesaareen eli Naurissaareen. Ja mehän tosissaan lähestytään nyt sitten idästä päin. Ja se on tuolla eteläkärjen suunnalla ne korsut tai punkkerit ja varmaan vähän ympäri saarta ainakin eteläistä puolta niin sitten niitä juoksuhautoja.
Ja laavu on sitten taas tuolla saaren päinvastaisella rannalla. Elikkä länsipuolella saarta. Mutta katsotaan, yritetään etsiä sopiva rantautumispaikka jostakin tosta eteläkärjen tuntumasta. Ainakin mitä tuolta vasta-auringosta nyt pääsee näkemään, niin tuo ihan eteläkärjessä olisi ilmeisesti tuommoista loivempaa kallioa, mistä pääsis hyvin rantaa. Ja tossa näyttäisi tossa länsipuolella sit vastaavasti kans olevan tuossa. Mut niinku huomaatte, kuvataan vähän alaspäin, niin tuolta selältä tulee tähän vähän aaltojakin. Ja taas toi puhurituuli iskee kiinni ukkoon, niin ei meinaa päästä eteenpäin. No, katsotaan, päästäänkö vai eikö päästä. Totta kai me päästään, siitä ei päästä. Onneksi mulla on vedenpitävissä pusseissa tai tommosis, mitä noin nyt onkaan tähän tarkoitukseen olevissa säkeissä, noin vaihtovaatteet ja muut kuvausvehkeet. Välillä pyyhkäsee noin aallot tosta laudan yli. Sen verran pääsee tuolta pitkältä selältä tuuli keräämään aalto. Aha. No. Yritetään päästä tonne saaren eteläkärkeen tästä muitakin. Ei meinaa niinku eteenpäin mennä millään. Ja jos oot suppailua harrastanut, niin tiedät varmaan, että sivuaallot on suppilaulalle kaikkein pahin. Sen takia mä yritän tästä ensin mennä vähän tonne vastaan ja tulla sitten mieluummin myötä aaltoon tohon rantaan. Jos siinä on kivikkoa ja muuta, niin ei sitten ainakaan toivottavasti tippu sinne kivikkoon tästä laudan päältä. Enkä mä nyt kastuakaan välttämättä haluis, vaikka noin vaihtovaatteet onkin mukaan. Aallot suurenee koko ajan. Katsoo tonne eteen, niin Tässä voi ollakin kääntymisen kanssa vähän hankaluuksia. Voi. Tuolta tulee joku kanootti-ihminenkin vasta. Ja oi. Ei olekaan noi sivuaallot hyviä. Ei tiedä millainen toi ranta tossa on, kun ei aurinko paistaa sillain silmiin, ettei näe tuohon, että mitä pystyy toi kallio olisi tossa vähän alempana tai vähän pohjoisempana tuota saarta. Eli sit siihen. Koitetaan päästä tälleen. Niin, nyt mä jouduin suoraan sivuaallokkoon, ei oo kiva. Mennään vähän takaisin vastaan. Pausko ei näe tonne, millainen toi olisi tosta. Taitaa olla pystykallio tuossa. Tuossa kärjessä ihan on tommonen paremman näköinen, mutta siihen käy tuuli niin paljon pirusti. Mä kattelen tonne päin, pääsisikö tosta tonne heinikon väliin vähän tuulta suojaa. Siitä kautta sitten ranta. Nyt ainakin päästiin pois ihan suorasta sivuaallokosta. Hetkis. Tuolla on väli, mihin mä koittasin mennä. Joo, vähän heiluttaa nää aallot tätä kulkuneuvoa. Joo, tossa olisi hyvännäköinen rantautumispaikka. Siihen pitäisi vaan päästä. Toivotaan, että tässä ei ole kiviä mihin tökkäsi. Niin tumma vesi, ettei paljon näy.
täältä rantaan tullut. Siinä on nuotiopaikkakin ollut, tai on siis, tuossa kalliolla. Meloja meni tonne saaren toiselle puolelle ilmeisesti. En tiedä onko tuossa rantaa lainkaan vai ei. Mut me rantaudutaan tähän. Jes, aallokko suoritettu. Nyt kamppeitten vaihtoa vähän. Ei ole nää neopreenikengät tuo saaressa parhaat. Kamppeitten vaihtoa, kameran vaihtoa ja sit lähdetään etsiä itse kohdetta. Siihen se jää nyt puskaan kuljin, millä tultiin tähän asti ja nyt sukelletaan tonne saaren syövereihin. Katsotaan, että mistä päin sitten niitä etsimiämme kohteita täältä mahtaa löytyä. Tossa on toi nuotiopaikka, mikä näkyy tuolta kun rantauduin. Ja mulla ei ole tietoa, onko meillä tuolla suunnalla kohdetta, mutta käsittääkseni ainakin pitäisi olla tällä suunnalla. Ja täällä näyttää tällainen pieni polku kulkevan, niin lähdetään nyt ensimmäiseksi seuraamaan ihan tätä polkua ja katsotaan mihin tää meidät johdattaa. Jos vaikka päästäis tätä pitkin suoraan niin sanotusti asian ytimeen. On kyllä jo pelkästään hienoa polkua ja kun toi auringonvalo tulee nätisti tuolta puitten välistä, niin se jo pelkästään on kivaa katseltavaa. Ja luulis, että ne aika lailla lähellä rantaa olis ne korsut, jotta niistä on hyvin sitten nähnyt tonne selän puolelle, jos sieltä olisi vihollinen tullut. Onneksi tänne asti koskaan ei kukaan päässyt ja sen takia käsittääkseni osa täällä on jopa jäänyt näistä rakenteista kesken. Tää tuli tämmöiseen kalliokärkeen. Tää on tää saaren käytännössä eteläisin kärki. Sielläkin on yllätys nuotiopaikkaa. Katsotaan nyt sitten tästä vähän tänne saareen sisemmäksi. Kiveä täällä ainakin löytyy runsaan puoleisesti. En tiedä olisiko noi sitten, liittyisikö näitten tällainen läjällä oleminen jotenkin siihen salpalinjameininkiin vai no. Mut kyllä mä ainakin niin uskoisin, että näillä on jotain tekemistä sen kanssa. Kurkataan täältä reunalta vähän ensin. Hyvin huomaa, että irtokiveä on paljon tän sammaleen. Tai mitä, sammaltahan tää vissi on. Niin tän alla. Vähän väliä heilahtelee joku kivi. Joo, ja kyllä nämä muodostelmat on ihan selvästi sitten vanhoja kaivantoja tässä mun mielestä nää. Toikin kivi tulee tuolta syvästä kuopasta tolla tavalla. Mutta ei tässä kyllä mitään kunnon juoksuhautaa tai korsua ole tällä kohtaa. Pitäisikö meidän katsoa tänne vähän keskemmälle ensin ja tulla sitten vaikka tätä rantaa pitkin takaisin, jos ei täältä löydy. Toki mulla ei tietenkään ole minkäännäköistä tietoa, että minkä verran täällä saarella on ollut puustoa silloin. Että ei välttämättä paljoakaan. Jaha, nyt löytyy. Tuossa on vanhaa juoksuhautaa selvästi. Joo, nyt rupes löytymään. Saakutin otsalamppu kolisee. Mä ajattelin mikä kolisee tossa vierellä, mutta otsalamppu heilahtelee ja kolahtelee. Kattokaa. No niin. Näähän oli käytännössä mun rantautumispaikan yläpuolella heti tässä. Tää on muuten aika syvääkin. Toi on tommonen 1,5 metriä syvää.
tuolta kohtaa jopa syvempää ja tommonen metrin verran ehkä leveyttä ja siinä on ihan pystykallio vieressä seinämänä tai seinänä. Joo. Tuolla äsken muuten osui silmiin myös putoamisvaara kyltti, että alueella putoamisvaara. Ja se oli tonne päinvastaiseen suuntaan, että siellä on vissiin vähän vielä enemmän tätä kuin tässä. Onpa hienon näköistä ja on siinä ollut valtavaa työ taas tässäkin. Kurkataan nyt tänne sitten tätä polkua, kun tässä vierellä näitä juoksuhautoja reilummin on. Kohta mä oon tietysti siinä nuotiopaikalla, mihin mä rantauduin. Päätin sitten lähteä just päinvastaiseen suuntaan ensimmäiseksi tutkimaan. Joo, se nuotiopaikka näkyy tuolla äsken. Katsotaan tätä tänne. On hienon näköinen. Tosta pitää pysähtyä ottaa valokuvaa. Joo, täällähän nämä menee ihan mun rantautumispaikan vieressä. Tonne oikealle nyt kun kattoo, niin oksien välistä näkyy meitsi kulkuneuvo ja tuossa rannassa on se nuotiopaikka. Mutta ei mitään, mehän jatketaan tänne päin tätä tutkien. Kun luulisi, että täältä päin löytyy sitten yksi korsu tai ainakin paikka, mihin se on ollut tarkoitus rakentaa, kun eiköhän toi juoksuhauta on mennyt niiden korsujen välillä tai rakennettu niiden välille. Mihin suuntaan tää kieppuu? Tonne suuntaan se kieppuu. Tai ei se mitään kiepu, tossahan se on maassa ollut paikallaan vaikka kuinka kauan, mutta mutkittelee kuitenkin, jos ei nyt sentään kiepu. Siinä se menee, tai on. Tässä haarautuu, lähtee tonne keskelle päin saarta ja lähtee tänne suuntaan toinen väylä. On nimittäin aika syvää. Ja vaan jatkuu ja jatkuu. Sehän jatkuu tonne, jatkuuko tää koko saaren halki tai poikkittain tai pitkittäin, miten päin täällä nyt mennäänkään. Aha, mä ajoin itteni tämmöiseen umpikujaa, mistä ei pidemmälle pääse. Ei uskalla nimittäin hypätä tosta yli. Se on todella kookasta. Tonnehan se jatkuu vaikka kuinka pitkälle. Mut nyt mun täytyy kiertää jostakin kautta, jotta mä pääsen jatkaan tonne matkaan. Tuolta löytyi hyvä ylityspaikka ja nyt ollaan ton samaisen juoksuhaudan toisella puolella. Kun äsken mentiin tuolla juoksuhaudan ja rannan välissä, niin nyt ollaan niinku saaren keskimmällä puolella. Tai lähempänä saaren keskiosaa. Tossa ton kärjen päällä käytiin äsken seisoskelemassa, mutta kuten näet, niin siitä ei ihan niin vaan tulla yli. Ja täällähän tää on kyllä säilynyt tosi hyvänä. Lienee johtuu siitä, kun tää on täällä saaressa, niin täällä ei ainakaan kesäaikaa ehkä niin paljon sitten käydä kuin mitä noissa kohteissa, mihin pääsee autolla helposti. Jonkin verran täällä on kulkemista estäviä kivenlohkareita ja näitä kaatuneita puita. Koko ajan heilahtelee tosiaan kivet jalkojen alla niin, että pitää varoa, ettei kaadu. Onneksi vaihdoin ne neopreenikengät toisiin. Muuten olisi voinut olla vähän hankalaa tää liikkuminen. Mut saa nähdä, milloin me tullaan sitten tän niin sanotusti päätepisteeseen. Kattokaa nyt. Valtava hienoa. On kyllä hienon näköistä. Ja se johtaa taas kerran umpikujaan. Mut täällä on kohta, mistä me päästään pomppaseen yli. No ei ihan siltä puolelta, vaihdetaan tälle
toiselle puolelle puuta. Näin ei tietysti pitäisi tehdä, että historiallisen jäänteen yli siirrytään noin, mutta koitin mennä mitenkään sitä vaurioittamatta. Koska tää nyt lähti tänne rantaa kohden. Niin kuin huomaatte, täällä on ihan vähän tätä puutakin nurin siellä täällä. Joo, haarautuu taas kertaalle. Tätä on ihan järjettömästi täällä. En olisi uskonut, että mitä mä netistä luin, niin mennään taas varovasti yli. Netistä luin, niin siinä sanottiin, että niiden bunkkereiden lisäksi saarella on vähän nähtävissä juoksuhautaa. Täällähän on tätä vaikka kuinka paljon eikä mitään vähän. Oho, ja on siinäkin muuten sitten tosi syvä ja jyhkä. Ja nämä kivet, mitä täällä on sammalle alla, niin heilahtelee koko ajan. Vau. Huhhuh. Tää haara päättyy tähän. Tässä on varmaan ollut tähtäilykohta. Tästä ei ainakaan niinku pitemmälle pääse. Mutta täytyy käydä tuossa rannan puolella katsomassa, kun siinä näyttäisi tommoset jyrkänteeltä, ettei täällä nyt sitten oo yhden korsun seinämä. Muuten on. Kattokaa. Siinä on 4 metrin, 5 metrin pudotus. Ja löytyisiköhän tuolta niin sanottu ammunta-aukko tai muu. Ja täällä on tällaisia tosi jykeviä rautalenkkejä tässä. Joo, siellä näkyy ammunta-aukko. Nyt meidän pitää päästä tonne alas kautta sisälle jostakin kautta. Täällä näkyy tällainen. Huhhuh. Siellä on niinku oviaukko, mutta tonnepa ei taida olla sisälle asiaa, mä vähän luulen. Kunto näyttää sellaiselta. Pitääköhän meidän kuitenkin yrittää. Jos mä pistän tässä vaiheessa ton otsalampu otalle. Tai no en pistä vielä. Käydään ensin kattoo tuolta rannan puolelta tätä, kun sinne nyt ainakin pääsee. Näytti kyllä toi kulku tonne sisälle vähän sellaiselta, että voi olla tekemätön paikka. Wow, ja se puu olikin irti. Mä nojasin tuohon puuhun, niin se ei olekaan maassa kiinni millään tavalla enää, se nojas vaan tuohon toiseen. Huhhuh. Vitsi soikoo, tämähän näkyy tuohon järvelle näin hienosti tuolta. Enpä oo osannut katsoa, vaikka on tosta ohi suppailu useammat kerrat. Onkohan tää ollut tykille? Nyt otetaan toi taskulamppu tosta toiseen käteen tai otsalamppu ja näytetään sillä tonne sisälle valo. Ei siellä vettä olisi lattialla. Tästä me ainakin päästään kattoo sisälle. Eikä ole vettä lattialle. Katsotaan, jos me päästään sitten ihan tuolta sisäkauttakin. Hienosti kumisi sieltä vastaan. Ja siinä on ilmanvaihto toiminut tota kautta. Mutta on tää, kattokaa nyt. Tää on noin korkea tää pystyhyrkelle. On kyllä mahtava. Huhhuh. Enpä oo tiennyt tällaisesta. Enkä osannut kuvitella, vaikka niinku lukenut on, että se on näin mahtava. Mennään kuvaamaan tosta lähempää rantaa, niin näette millainen se on. Ja täällä on, kattokaa, täälläkin on näitä metallilenkkejä tossa maassa, että niissä on ollut jotain kiinni. Tästä on vähän raivattu puustoa, varmaan ihan sen takia, että tää näkyy tonne järvelle. Tuolla on se aukko, mistä äsken katsottiin sisään. Ja tosta aukosta, mistä kurkittiin sisälle, niin siitä vähän vasemmalle löytyy sitten toinen aukko. Tää näyttäisi enemmän tämmöiseltä konekivääriaukolta.
Ainakin näin meikäläisen mielestä. Mut nyt kiivetään takas tonne ylös ja lähdetään kattoo, että pääsisikö sinne sisälle. Siinä oli kyllä niin paljon sitä puuta edessä nuri, että epäilyttää. No niin. Ensin pitää päästä tästä tonne alas. Vallihautaa tai juoksuhautaa. No niin. Nyt ollaan täällä. Siellä näkyy toi oviaukko, mutta on nimittäin tosiaankin kaatunutta puuta ja kaikkea edessä. Että saa nähdä miten käy. Ainakaan siinä huoneessa, mihin onks mulla lamppu päällä? Ei ollut. Ainakin se huone, mihin nähtiin tuolta mun tykkiluukuksi arvioimasta, niin siellä ei ollut vettä. No, mutta tässä heti käytävällä on niinku 15-20 senttiä vettä, niin eipä meikäläinen tonne nyt lähde näitte ohi tästä. Pitäisi olla kumisaappaat jalassa. Enkä mä tiedä pääseekö tuolta luukustakaan pitemmälle. Joo, ei me nyt mennä sinne ja tänne tulokin on tosiaan tällainen. Mutta näitä pitäisi löytyä täältä 2 lisää. En tiedä toki minkälaisia, mutta kuitenkin. Niin niitä 2 me lähdetään nyt seuraavaksi etsiä ja tutkitaan tässä matkalla tietysti vielä lisää tätä juoksuhautaa. Ja nyt mietitään tietysti, että mistä kohtaa me päästään täältä viksusti pois. Mennään tän ali ainakin. Tosta me päästään kyllä pois, mutta kurkataan tätä juoksuhautaa vähän tänne päin. Niin kuin näette, niin tää on aika syvää paikoin täälläkin tää. Tässä tää nyt taas näin kääntyi rantaan päin. Ja se loppuu tähän. Palataan sen verran takas, että mennään ylös siitä äsken katsomastamme paikasta. Kamera on vissiin näyttänyt vähän turha korkealle nyt, mutta toivottavasti teille jäi jotain kuvaa tosta äskeisestäkin. Lähdetään nyt sitten seuraamaan tätä toista vallihaudan tai juoksuhaudan haaraa taas uudestaan kohti niinku saaren eteläkärkeä ja mahdollisia muita bunkkereita. Tuolla on taas on kyllä kaatunut tätä puuta tänne sikin soki. Niin kuin näette, niin tuoltakin kohdasta on ihan tukkeessa toi juoksuhauta. Siinä olisi nyt jo mahdotonta juosta. Pitääköhän meidän niinku päästä tolle puolelle vai? Mä luulen, että pitää. Ja tässähän on tämmönen matalaksi mennyt kohta, niin tästähän me näppärästi luikitaan tänne näin. Joo. Tonnepäin ainakin jatkuu yksi juoksuhauta, niin mennään katsomaan mihin se johdattaa meitä. Äskeinen seurantahan meidät ainakin johdatti yhdelle korsulle. Ja tässähän kattokaa nyt menee tänne päin tällainen. No yllätys, sekin haarautuu taas täällä pariin eri suuntaan. Nyt kun vaan osais valita oikein mihin lähtee. No nää loppujen lopuksi molemmat niinku koukkasee tonne. Päästäisiköhän me menee täällä pohjalla? Miksei päästäisi? Miksi mun kamera nyt hämääntyy jostakin ja yrittää kuvata koko ajan yläviistoa? Siinä on muuten, onkohan maa-ampiaispesä, yritetään olla häiritsemättä niitä. Mennään tästä ylös tänne ja katsotaan mihin sitten askeleemme johtaa. Joo. Mä oon tietysti kohta takas siellä kohdassa, mistä mä alun perin löysin ensimmäisen vallihaudan. Nimittäin vähän rupee tuntuu itsestä siltä. Siihen oli itse asiassa jäänyt joltakin hanskat tuohon noin. Tuntaa kyllä hienon näköistä ja sit kun tää puhdas sammal peittää täältä
nämä kivikot, niin tulee entistä hienomman näköiseksi kaikki. Tämmöisessä kohtaa me ei vielä käyty, mutta tuo vasemmalla rupeaa olemaan ranta sen verran lähellä, että ei me nyt ihan hirveän kaukana voida olla siitä, mistä me jo kerran mentiin. Yritetään päästä tästä tonne noin. Hienosti loikattu. Kääntyisikö tää kamera nyt oikeaan suuntaan? Kyllä se vähän parani. Jaha. Eiköhän se ole semmonen juttu, että tänne päin. Vähäksi aikaa kamera kiinni ja meitsi etsii kohdetta. Niinhän siinä kävi, että mä päädyin loppujen lopuksi tämän samaisen kyltin lähelle, minkä mä jo kerran näin. Ja teille tästä mainitsin, vaikka en teille sitä näyttänyt. Mä kävin ilmeisesti näin niinku 2 metrin päässä toisen korsun suuaukosta sillä kohtaa. Mut mihinköhän päin tästä niinku on noin tähystys kautta ampuma-aukot, kun semmosiin en törmännyt tähän kiivetessäni. Mutta katsotaan, jospa me tänne nyt päästäis jopa sisälle. Ainakaan ei ole niin paljon puuta tossa edessä kuin oli edelliseen yrittäessä. Eikä täällä ainakaan heti näy mitään esteitäkään rakennettuna. Otsalamppu taas päälle. Kyllä nousee hirveä semmonen viima ja sellainen täältä vastaan. Tässä ei ainakaan vettä, me päästään tällä ihan alkuun tänne sisälle. Ei näy vieläkään vettä. Tännehän me mennä sukelletaan. Otsalamppu näyttää vähän väärää suuntaan. Tossa on tollanen kuoppa, en tiedä mikä kuoppa se on ollut. Onks tää leveimmällä tää mun otsalamppu? On tää. Se vaan ei näytä täällä oikein hyvin. Ja taas on täytynyt jonkun käydä piirtelemässä tollasia kuvatuksia. Mitäs kaikkea täältä löytyy? Sen takia me ei nähty mitään tähystys- tai ampuma-aukkoa, kun tää onkin ollut pelkkä tällainen suojapaikka, että täällä ei ollut mitään aukkoa mihinkään. Ei muuta, mennään ulos, mut hienoa, että tää löydettiin. Vai mitäs niin, täältähän me tultiinkin. Me ei sano, että mitäs tänne jatkuu, mutta täältähän me nimenomaan tultiin. Hienon näköisesti näkyy tonne ulos. Pakko ottaa pari valokuvaa tästä. Sitten jatketaan. No olipas se pirun hieno mesta se. Toivottavasti tästä huonosta lampusta huolimatta jotain näkyy teillekin. Ja matka jatkuu ja yritetään löytää se 3. Kun semmoinenkin täällä kerta pitäisi olla, niin se on varmaan tästä nyt sitten tonne suuntaan. Siinähän sitä taas on juoksuhautaa hyvin näkyvillä. Tää on kyllä ihailtavan hienosti säilynyt täällä. Ja nyt mä väitän, että me ollaan hyvin lähellä sitä 3. Toivottavasti en ole kauhean väärässä, mutta näinköhän niinku tästä. No eihän tästä nyt mihinkäs sinne sisään menty. No taas tuli väitettyä jotain, mikä ei pidä paikkaansa varmaankin. Mä ajattelin, että kun tässä on tämmönen pystysuora seinämä, niin tää olisi liittynyt siihen jotenkin. Ja nyt varmaan tuulee niin, että ette kuule yhtään mitään, mitä mä höpisen tänne, mutta siitä huolimatta höpisen ja mennään tonne alemmas katsoa, että mitä tän jyrkänteen alla näkyy. Ja tuoltakin päin tulee vähän polun tynkää, mutta se menee kyllä niin tiheeseen pusikkoon, että sinne me ei nyt lähdetä menee vielä ainakaan. Joo, tässä on, kattokaa se tällainen täysin pystyseinämä, mutta ei tossa kyllä. Toi taitaa olla ihan muuta kallioa, ei siinä kyllä löytynyt
konekivääriluukkua tai muuta vastaavaa. Eikä tästä kalliosta noin muutenkaan. Nuotiopaikka siitä löytyy taas ja joku vanha rantatuoli tai vastaava. Käydään tossa kalliokärjellä ihailemassa Saimaata välissä ennen kuin jatketaan viimeiseen bunkkerietsintään. Voihan se tietysti olla tästä tonnekin päin. Tuossa rannassa menee tollanen polku. Mut onneksi en mä joutunut ton selän yli suppaamaan. Enkä joudu poispäinkään. Siellä on aaltoa ihan mukavasti. Näitä nuotiopaikkoja tänne on kyhätty vähän joka suuntaan. Hienon näköinen kallio, vaikkei se meidän salpalinjan kohde ollutkaan. Nyt ei auta muuta kuin kiivetä takas ton päälle ja jatkaa etsintää. Tuolla ryteikössä mä en usko, että se on. Ja tonne tosissaan jatkuu tommonen polku. Mut jotenkin mä en jaksa uskoa, että se on sielläkään, kun se on niin vähän kuljetun näköinen polku, että luulisin, että sitä ihmistä on tutkinut sen verran enemmän, että siinä olisi vähän enemmän muodostunut polkua, ja tästä syystä minä epäilen, että tää on meidän oikea reitti. Mut niinku varmasti, jos oot kattonut näitä mun videoita enemmän, niin tiedät, että mulla on aika usein tapana olla väärässä näissä suunnissa, mihin mä lähden. On etitty niin salpalinjan kohteita kuin nuotiopaikkoja ja laavujakin aivan vääriltä paikoilta. On kyllä todella hienoja nämä juoksuhaudat. Siinäkin mahtavasti tonne kallioon louhittu . No niin, ja jälleen kerran meitsi tuli umpikujaa. Tää polku päättyi tällaiseen. Toi pohja on tuolla 3 metriä alempana. Mutta tohon on aivan selvästi kasattu noi kivikot tohon toiselle puolelle. Ja tuolla näkyy taas pystysuoraa kallio, minkä edessä on tasotettua kohtaa. Niin mä uskallan luvata, että ton pystysuoran seinämän takana tai sisässä on meidän 3. bunkkeri. Ja nythän me se asia selvitetään, onko näin. Kattokaa, alueella putoamisvaara. Ja tänne on oikein tehty vähän aitaakin eteen, ettei ihmiset mene ja putoo kyltistä huolimatta. Huhhuh. On nimittäin kivikko. Tuollahan meidän pitää, tosta pääsee hyvin tonne alas, niin siellähän meidän pitää käydä. Tästä tänne näin. Ja kyllä tuulee tuolta järveltä, voi Jeesus, kyllä tuulee. Näinköhän mulla on ihan kunnon myötäaallokko siinä alkumatkasta, kun lähden suppaamaan takaisinpäin. Joo, tää on aivan selkeästi tällainen levitetty tähän. Ja tästäkin on jossakin vaiheessa kaadettu tässä ei niin kauan aikaa sitten niin puuta pois, jotta tää näkyy tonne järvelle hienosti. Ja kyllähän se näkyy tähänkin hienosti. Tää on ihan vastaava kuin se edellinen. Siellä oli tää mun konekivääri Aukoksi nimeämä. Kommentoit tonne alle, kommentoit tonne alle, jos olen tässäkin asiassa väärässä. Mutta semmoiseksi mä tämmöisen nimesin, niin tässä tää on oikealla puolella suhteessa tuohon niin sanottuun tykkiaukkoon. Ja siinä edellisessä oli vasemmalla puolella. Tuossa on niin kauheita louhikkoa, että ei mennä ihan sinne, kuvataan tästä. Mut sisällehän me yritetään tonne totta kai päästä. Mut käydään ensin kattoo tätäkin tuolta rannan puolelta, että miltä se näyttää. On nimittäin tätä tämmöistä kivikkoa levitetty tähän paljon. Se on tietysti se, mikä on louhittu tosta, niin työnnetty tänne rantaan päin ja veden sekaan, jotta on saatu sitten hyvä näkyvyys tonne järvelle päin.
On nää huikeita mestoja ja huikeita historiaa. Ja taas valokuvaussessio. Kiivetääskin tonne päälle takaisin tältä toiselta puolelta. Tolta reunalta tuolta tultiin hetki sitten alas. Mennään tältä puolelta ylös. Yritetään vaan etsiä kohta, mistä päästään suht turvallisesti, ettei tiputa. Tää on varmaan just sitä turvallista irtomaan päällä kiipeillä tän jyrkänteen vieressä. Tai no, joo, on se jyrkän. Siitä se tippuu pystysuoraan alas. Ihan oikea paikka kävellä tässä varmaan, joo. Tossa alla oli se mun tykkiluukuksi kutsumani ja ton nurkan takana konekivääriluukuksi kutsumani paikka. Mutta nyt yritetään katsoa päästäänkö tonne täältä sisälle jostakin. Täällä on ainakin lisää kylttejä. Varo irtolohkareita ja putoamisvaaraa. Ja tonne painuu niin syvälle toi juoksuhauta, että sieltä varmaan on sisäänmenoaukko. Katsotaan päästäisikö me sinne jotenkin. Tosta me päästään ainakin tonne juoksuhautaan. Mulla on nyt vähän kameran kanssa ongelmia. Ei meinaa pysyä halutussa suunnassa. Onko tuo kimpaalin suhteen nyt joku ongelma vai mistä johtuu? Mutta yritetään katsella tästä. Tää nyt väkisin haluaa pitää sitä enemmän pystyssä. Noniin, eiköhän tästä jotakin saada kuvattua. Joo, täältähän se löytyy sisäänmenoaukko, mutta. Pistetään valo jo päälle tässä vaiheessa. Nyt mä kuulkaa yritän hetken saadella kameraa. Onkohan täällä joku asetus nyt päin? Piip. No nyt mä taisin löytää asetukset kohilleen taas kameraankin. Katsotaan pääsisikö tästä alas. Aika liukasta on tää pinta ainakin. Ja jos siitä edellisestä, mihin päästiin sisälle ainakin, jos sieltä nousi semmonen kylmä ja kostee, niin täältä se nousee vielä enemmän. Ja tähän on ainakin tähän sisäänmenoaukolle vyörynyt kiviä jossakin vaiheessa aika hyvin. Ai! Ja siinä oli semmonen metallitanko, mitä en heti huomannut. Joo, tää sisäänmenoaukko näyttää olevan. Mä joudun menee niin kyykyssä kuin pääsen käytännössä. Näyttää olevan tällainen kivien sorruttama. Mutta kattokaas, tänne sitä vaan tultiin. Ja täältä hyvin tulee auringonvalo vastaan tuolta. Ja tossa on taas samanlainen kuoppa kuin siellä aikaisemminkin. Mikä lienee. Tää onkin paljon sokkeloisempi. Sellainen näkymä oli siitä. Ja täällä lentelee ihan älyttömästi hyttysiä. Joo, kuvaillaan vähän. Jaha, täältä tultiin tänne, missä on tää toinen aukko. Kuvataan siitäkin ulos. Ja taas siitä. Hauskasti menee ainakin tuossa kameran näytöllä toi valo. En tiedä meneekö se yhtä hauskasti sitten näytöltä katsottuna. Sitten tästä haarautui tänne joku. Aha! Täällä on ollut tähystys tämmönen kupoli, tai siis on. Mä en vielä nähnyt siellä ulkopuolella. Sehän meidän pitää ehdottomasti etsiä. Nyt mä pistän taas hetkeksi kameran kiinni ja otan parit kuvat täällä sisälläkin. Lähdetään sitten tästä takaisin sisääntuloaukkoon kohde ja
kurkataan mitä sinne yhteen haaraan näkyy. Eli tänne. Aha, täällä on tällainen tila. Oho, tää onkin tämmönen selvästi isompi huonetila. Toivottavasti tässä nyt oikeasti näkyy teillekin jotain, ettei... Tää jatkuu vielä tänne tämmöisen poteron verran. Mutta nythän me lähdetään sitten takaisin ulospäin. Tuohon on joskus näemmä tehty tommonen kansi, ettei ihmiset astu tonne monttuun, mutta kansi ei oo paikallaan. Katsotaan millainen tämmönen tää on sisältäpäin kuvattuna tää tänne tulo. Äsken varmaan vähän välähteli, kun sammutin kameran kuin otsalampu. Mut nyt mä pistän kameran kiinni ja lähden kömpimään takaisin ylöspäin. No niin, ahtaimmasta kohdasta päästy, niin kuvaillaan jälleen tätä ylöspäin kapuamista sitten. Mut oli kyllä ehdottomasti käymisen arvoinen tuokin korsu, vaikka sinne vähän vaikea olikin mennä. Kattokaa nyt minkä näköinen on mennä toi aukko tuolta mistä mentiin. On se aikalainen. Hetken aikaa silloin kun tän näkymän näin eka kerran tässä, niin ajattelin, että mahtaakohan tonne edes päästä, mutta pääsihän tonne näin. Ja nyt koitetaan mennä tästä tolle puolelle ylös jostakin, kun kerran tuolta toiselle puolelle tultiin. Mä yritän hahmottaa, että mihin kohtaan se tähystyskupoli niin sanotusti osuus, tai se tähystys- tai tarkkailutorni, mihin kurkittiin äsken. Ei viitti kyllä tästä tonne oikealle nousta, ettei hajoteta tuota reunusta. Mennään sittenkin tästä tänne vasemmalle, ettei tosissaan tehdä tuhoja täällä hienossa historiallisessa paikassa. Jossakin hetkinen se oviaukko oli tossa, käännyttiin oikealle ja täytyyhän nähdä siitä aukosta tonne rantaan päin. Sen täytyy olla jossakin, oho, kattospahan jalkoihinkin, siinä oli semmonen juuri. Sen täytyy olla jossakin näillä paikkeilla tässä se kupoli. Hetkinen, toi aukko oli tonne, jossakin tässä sen täytyy olla. Vähän sieltä tuli valoa niistä reijistä, että ei se voi olla täysi maanhautaamakaan. Mutta ei tässä nyt äkkiseltää silmille kyllä. Aha, tossa! Se on tämän kiven sisässä tässä. Tuossa näkyy yksi niistä aukoista, mitä siinä oli. Tonne on sit hautautunut kiveen sisään lisää. Ja onkohan tossa näkyvillä sitten yksi? On. Siinä on yksi näkyvillä. Katsotaan tästä aidan vierestä vielä tonne vähän. No jes. Ja eiköhän me lähetä sitä rantaa pitkin mennyttä polkua painamaan nyt sitten tonne saaren eteläkärkeen. Eikö täällä jossakin sellainen nähty? Ei, kun sehän nähtiin muuten tuolla aikaisemmin ennen sitä yhtä korkeata kallio. Eihän se ollut tän vieressä. Mennäänkin tästä tänne ja sitten lähdetään sinne rantapolulle. Katsotaan tuleeko sieltä vielä jotain lisää vastaan. Jatketaan kuvaamista, kun on lisää nähtävää. No niin, nyt ollaan päästy tälle rantapoluksi nimeämälleni polunpätkälle. Tai en mä tiedä kuinka pitkä tää on, mutta tälle kuitenkin. Ja tuuli sen kun yltyy näin mulle tulee oikein mukava kotimatka. Onneksi mä saan kuitenkin painella pääosin ton voimakkaimman tuulen alueen niin myötätuuleen ja myötäaaltoon. Et onhan siinä toki ehkä tommonen
100 metrin matka tosta selän ylitte, niin on sivuaallokko. Se on tossa tommosessa aallokossa jo vähän semmonen epämukava, supattava. Ja nytköhän mä tuun sit siihen ihan eteläkärkeen, että oli tätä rantaa pitkin noin lyhyt matka tolle viimeksi löytämällemme bunkkerille. Kyllä joo, tossa on se nuotiopaikka, mikä jo kertaalleen nähtiin. Ja täältä jostakinhan me tultiin. Jaha, nyt mä pääsin tänne pusikkoon ja saaren tuulettomalle puolelle, niin nyt on hyvä vetästä tähän perinteiset loppuhöpinät. Voin sanoa, että jos sulla vaan on mahdollisuus tänne tulla, niin tuu ehdottomasti. Yksi hienoimpia salpalinjakohteita, mitä meikäläinen on nähnyt. Ja naurettavaahan tässä on se, että mä oon asunut tän läheisyydessä kauan. Ja mä en oo tiennyt tätä. Toki on ollut joskus aika, että mä oon ollut niin kiinnostunut tämmöisistä asioista. Mutta mä oon mennyt tästä pisteestä, missä mä nyt seison, niin suppilaudallakin ne 50 metrin päästä ohi joskus. Ja mä oon joskus kiertänyt laudalla koko saaren. Mutta en mä oo tiennyt silloin, että täällä on tällainen juttu. Mä oon vaan tiennyt, että täällä on saari, missä on joku retkeilypaikka. Mut that's it. Mut joo, onneksi tulin nyt tänne, että pääsi tän näkemään. Ja jos sulla on mahdollisuus tulla tänne, niin tule ihmeessä. Mä en ole noin syviä, noin hyväkuntoisia, kunnostamattomia juoksuhautoja nähnyt käytännössä varmaan koskaan. Et niitä kunnostettuja toki on. Esimerkiksi mikä näkyy tuossa mun kanavan tunnusvideolla, mikä on niinku kunnostettuja tehty vanhan näköiseksi ja vanhaan muotoon, niin niitä näkee aina välillä. Ja nyt näkyy mun kuljinkin tuolta puskan välistä, että sekin on onneksi pysynyt tallella. Mut joo, ei mitään. Tuu käymään täällä kun voit, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin laitatpa tilaukseen ja katso muitakin videoita tältä kanavalta. Näitä salpalinja kohteitakin on tulossa jatkossa varmasti lisää. Mut joo, nyt meitsi tekee sen, että tää kamera vesitiiviseen säkkiin ja GoPro otalle ja neopreenikengät jalkaan ja äijä suppilaudan päälle ja menoksi. Se on moro!